Joo, moro moro, mä oon Aleksi ja tää on mun eka vlogi. Ja vitun typerä tarkennus. Mä tuun kertoa teille mun basic infot, eli mä oon 99 syntynyt poika Kaarinasta. Mä seurustelen 164 pitkä. Mä en harrastele mitään muuta kuin videoiden editoimista. Mä oon ollut kipeänä tänään. Ja tälleen mä äsken kuvasin sitä vlogia. Huomasin, että ei ollut mikki päällä ja mä lähdin kuvata tätä uudestaan ja niitä voi tulla kaikki tosi nopeasti, koska mä en oo kärsivällinen ihminen ja näin ja tälle sanois mä, että mä oon kipeänä tänään, en mä tiedä, mulla on kumminkin flunssaa ja vähän kuumetta ja mä epäilen, että mulla on silmätulehdus, mä en tiedä, mutta voi olla, se kuti ihan hirveesti, se on tämä silmä vissiin, en mä tiedä. Ja ehdotelkaa mulle jotain aiheita, vaikka jotain haasteita, tai jotain ihan vaan aiheita, mistä haluatte, että mä puhun. Mä tosiaan pystyn tekemään haasteita mun friendien kanssa ja ihan yksinkin. Ja mä aion tehdä niitä haasteita mun friendien kanssa ja ihan yksinkin. Ja mä varmaan teen pelivideoita tänne. Ja niin, en mä tiedä. Ei mulla kai muuta oo sitten, et morjens!